Nopea video high-rollerin käytöstä tänään. Mulla on pitkään ollut ongelmia takareiden kanssa maastavedossa. Kun mä yritän pysyä hyvässä asennossa reidit ulkokierrossa ja lähden taipumaan lonkkanivelestä eteenpäin, niin tuntuu tommonen kivulias venytys tolla alueella takareidessa. Tää on pitkään vaivannut mua ja vasta nyt löysin hyvän tavan hoitaa tota kohtaa high-rollerin avulla. Ei mennään tämmöiseen asentoon, reisi tohon rullan päälle ja käännetään reisi ulkokiertoon, eli jalka osoittamaan keskilinjaa päin. Voidaan painaa kyynär päällä ja mielellään on joku tukipiste toisella puolella, niin saadaan pikkasen enemmän painetta vielä tonne kudoksiin. Tässä voidaan liikuttaa lantiota tai kääntää lantiota ihan miten vaan. Kokeile mikä tuntuu parhaalta tai tuntuu tehokkaalta. Jos tuntuu siltä, että takareisi ottaa vastaan, kun yrität pysyä tai yrität pitää reidet ulkokierrossa kyykyn tai maastavedon aikana, niin kokeile tätä.